Eero Remes, neljäs osakilpailu SM-sarjaa vedetty, neljäs voitto, eli Säkylässä myöskin ykköstilaa. Minkälainen sun päivä? Tuossa aika moni on ainakin kehunut reittiä. Mitä fiiliksi siitä ja omasta ajosta? Kylmä päivä oli. Alkuun tuli hiki ja sitten jossain välissä toi viima pääsi niinku läpi, niin tuli tosi kylmä sitten lopussa. Ei saanut sellaista niin sanottua ajorytmiä oikein missään vaiheessa päälle tosiaan ton kylmyyden takia, mutta mut kaikillähän se oli sama ja joo, reittihan oli ihan hieno, että muutama kohdassa olisi voinut vähän erilainen merkkaa, että varsinkin ensimmäisen kierroksessa tuli vähän silmille pari kohtaa, että oli sellaisia niinku tiukasti käänty puun jälkeen kovavauhtisia kohtia, että niitä olisi voinut vähän paremmin jotenkin ennakkomerkeillä, mutta aika raskas reitti oli silleen, että kun ei nyt hirveästi syksyllä tullut ajettua ja oli reikää ja pattia ja kivikkoa, niin ihan raskas on. Saatit tuossa alkumetreille kolmospaikaa haltuun, mutta mitä siis startti näytti, en tiedä, sivusta katsottuna, näytti kyllä vähän muillekin, että oli jotenkin sekava olosta tai jotain, vai kuvittelenko vaan? No joo, ei sitä oikein tiedä, missä välissä se pamaus tulee siinä, että ihan hyvä startti oli, ei mitään sen kummempaa siinä, että alkuun tuli ajeltua aika rauhakseen ja haettu vähän linjoja, että alku oli hukassa tosiaan linjassa tai ihan mihin sattuu ja muutamat lipat ja kerran sammutin, mutta ei niissä nyt isommin aikaa mennyt. Tuossa kuulostaa ihan hyvin syitä silleen, että Leino Jerihän veti kakkospaikan siinä ekakierroksen jälkeen vielä ainakin suht kannassakin. Toisaalta yleisössä oli vähän semmoista fiilistä, että hei, näyttääpä hyvältä, että voisikohan tässä tulla kaksinkamppailu. Oliko siinä mitään sellaista? Joo, Jiri ajoi hyvin siinä alussa, että et mä ajattelin, että tässä joutuu ihan rupeen niinku vähän ajamaankin jo, että tosiaan alkuun, jos olisi täysillä lähtenyt, niin varmaan olisi kyllä kädet aika pahasti puutunut ton kylmyyden takia. Mutta ihan hyvä noin, että tuli alkuun vähän rauhallisemmin ja sitten sai vähän edes lämpöjä päälle. Sä voitit Suomen mestaruuden pari vuotta sitten ja nyt uudestaan titteli tai toinen tässä cross countryssa. Minkälainen merkitys tämmöisillä mestaruuksilla? No onhan mestaruus aina mestaruus, että on se sarja sitten mikä on, että tämä nyt on päätetty tänä vuonna ajaa ja totta kai tavoitteena on mestaruus, niin onhan se ihan hieno saavuttaa. Ja tosiaan kaiken kaikkiaan ihan niin kuin hyvä sarjaformaatti tällainen, että paljon erilaisia kisoja ja pääsee aina kerralla paljon ajamaan, niin ihan mukavaa puuhaa. Tästä tulee mestaruudesta 1 500 €, aikaisempinakin vuosina ollut rahapalkinnot. Minkälainen ajatus sulla on noista, että nyt ainakin top 5:lle jaetaan jonkun verran? Onko toi semmoinen summa esimerkiksi, että se kelpaa vai pitäisikö, mitä fiiliksi siitä vai pitäisikö saada hilattua niitä ylöspäin? No ei, siitä tietysti ikinä haittaisi, niin olisi enemmänkin, mutta onhan toi jo sellainen merkittävä summa, että ihan hyvä, että on niinku välillä rahapalkintoakin, että kyllä ne kivempi on kuin noi munakuppeja, mitä saa, että niillä nyt ei hirveästi ole käyttöä, mutta rahalle löytyy aina käyttöä. Mites sitten silloin 2 vuotta sitten sait kiertopalkinnon, se on sen perinteisen haltuun, niin missäs päin se majelee tällä hetkellä? mä en edes muista, että on sellainen se saanut, että nyt en osaa kyllä sanoa, kai se jossain on tallessa. Joo, tänään palkintoja, jos se on silleen, että saat sen käteen, mutta heti takas, käykö sitä? Käy jo. Kiitos. Kiitos.